Henrikko Mäkelä sun Lego-Wolves Vantaan kanssa 2017 päättävä jatkosopimus. Mitkä on tuoreimmat fiilikset sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen? No tosi hyvät fiilikset on, että innolla odotan ensi kautta. Ja meillä on joukkueena kovat tavoitteet ja itsellänikin on aika kovat tavoitteet. Ja joo, kiva päästä taas treenaamaan tutun joukkueen kanssa. Tänään harjoiteltiin vähän erilaisissa olosuhteissa tälle VJS:n uudella Aktia-areenalla. Miltä se tuntuu VJS:n kasvattaa? No, olihan täällä tosi kiva harjoitella ja hyvä harjoitella. Kiva, että on saatu halli pystyviin. Talvikausi meni vähän ohi loukkaantumisen takia, niin tuo toipuminen vaikuttaa tällä hetkellä? No tällä hetkellä vaikuttaa tosi hyvältä, että mä oon päässyt niin täyspäiväisesti treenaamaan ja on ihan, treenit on syynyt ihan hyvin ja tästä sitten vaan suunta ylöspäin.